Tervepä terve, mä oon Samppa, tervetuloa uuteen videoon. Ei saatu tosissaan Forttia pelattua, koska mä olin nyt taas tyhmä enkä tajunnut, niin serverit ei ollut auki, ja totta kai, mehän aloitettiin tää peli nyt tossa, tää uusi season alkoi tossa tänään vai oliko se eilen? No, jompikumpi. Niin eihän nyt tietenkään auki, mutta nyt tänään me pelataan taas NRiä. Kaikki tietää, että NHL on iso peli ja näin, mutta mä en nyt ole ihan varma, mitä me tänään tehtäis. Mä en ole ihan varma. Mitään rankkareitahan kukaan ei jaksa katsoa. Mä mietin, että pitäisikö mennä. Olisiko mitään NHL Trees Online? Tai olisiko mitään online-ottelu? Sitä me mentiin viimeksi. Mutta halutaanko me oikeasti pelata niinku. Pitäisikö aloittaa oma Via Pro-hahmo? Ei me nyt aloiteta. Mennään samalla niinku aina online-otteluun. Ja mä en nyt muista mikä mun tilastot oli viime kerralta. Viimeksi me taidettiin hävitä sille vastustajalle. Mutta nyt pelotavoite voittaa. Ja totta kai me otetaan ihan tästä paras joukkue heti alkuun. Niin, mä en tiedä, kumpi me otetaan. Toronto vai Tampa Bay? Siis Torontossa on olisi William Nylander, että me otetaan Toronto. Kyllä, heti paras joukkue sieltä. Ja aloitetaan peli. Ja toivottavasti joku vastustaja nyt löytyy. Puntti. Kaveri on läpiajossa ja iskee sisään. Mä en tiedä, ehtikö katsojat edes mukaan tähän. Mitä nyt tapahtuu? Mitä tapahtuu? Okei, täällä on näköjään ihan pelimies paikalla. Mutta Matthews riistää kiekon, syötä sinne. Ja kyllä, takatolpilla on Mitchell Marner. Ja tilanne on 1-1. Siitä ei kauaa nokka tuissu niin sanotusti. Ai ettien että. Mitchell Marner laittaa tämän pelin yhteen. Ja oisko heti uutta? Täällä on oikeasti pelimiehiä. Mut heti kun riistetään kiekko, niin sitten riistetään kiekko. Ja ai, nyt kyllä vähän lähtee. Mutta Auston Matthews, ei. Yritetään etukulmasta itse. Siitä syöttöä. Auston Matthews, ei. Auston Matthews, ei. Ei tästä tuu mitään. No. Wilson. Ei nyt päästetä. Hei, mitä tää pukki tekee? Hei. Ei. Okei, tässä tulee oikeesti hyvä matsi. Tää on kyllä niinku, miten täällä on jo täyspaine? Mut siis tässä tulee niinku hyvä matsi. Siinä mielessä, että jos mietitään, että NRiäkään en ole nyt tässä hirveästi itse hakannut, että tässä voi tulla siinä mielessä jännä matsi. Ja hakkaamisella tarkoittaa sitä, että en ole pelannut. Ja Ovechkin, let's go! Nyt meillä on hyvä ja iso mahku päästä tää pelin johtoon laittamaan. NRiä siis on hirveästi nyt pelannut. Viimeksi pelasin varmaan melkein silloin joko Vallu oli meillä tai sitten silloin kun mä kuvasin se pelivideo. Se thumbnail oli hullu. Mutta joo. Joo. Ei tässä nyt varmaan muita. Nyt pidetään pakka kasassa. Ei. Ja otetaankin ristetään kiekko. Ei riistäkään. Ei. No niin, nyt päästään läpi ajoon. Siitä pikku spinoramat, oi. Ja päästään läpi ajoon. Ja ei. On kyllä hyvä. Ilmaveiviä yritetään. Ei lähellekään. Kaveri on yksin läpi. Ei saa tehtyä siitä mitään. Mutta nyt saa ehkä. Ei. Siitä, otetaan tosta noin. Ja ei vitsi, kun olisi ollut syötettyä sinne kulmalle. Siitä olisi ollut kyllä 1,000 € paikka laittaa sisään. No niin, Pacioretty tulee. Ei tässä nyt oikeasti ole varaa. Ei ole varaa. Ja sieltä. Päästäänkö taas yksin läpi? Päästäänkö? Ei vitsi, täällä on kyllä hyvä puolustus. Ei siitä pääse mihinkään. Harjoittaa vastustaja sinne. Vitsi. Olis kyllä niinku. Hei. Mitä vastustaja tekee? Mitä kaveri tekee? Okei. Kaveri tekee sen, että on tehokas. Miten musta tuntuu, että tätä video näyttää jotenkin oudommalta nyt jotenkin? En mä tiedä mikä siinä. Mutta no niin, nyt päästään Jarnokok. Ja ylivoima. Mistä se tuli estämisestä? Mutta miten tää nyt näyttää niin jännältä? Kai se on ihan ok.
Joo. Tosissaan mä vähän ollut sairas tuossa. Ehkä saattaa sen takia äänikin olla vielä vähän maassa, mutta ei keskitytä siihen. 1-1 tilanne olla 7 minuuttia erän jäljellä. Oli jotenkin lyhyt erä. En tiedä, onko tämä nyt tuntuuko tämä vaan siltä, mutta ai vitsi, kun joku olisi ollut ripareilla. Vitsi, kun joku... Menikö netti? Ei kaksossa tapahtuu, niin tapahtuu se, mitä heiskapaupon. Sori tästä huurusta. Mä taas luulin, että saatiin boksi, mutta kohta tulee kyllä maali ja sieltä se tulee. Härsyttävä tommonen sweaty syöttö tonne kulmalle. En tykkää ite yhtään näistä. En tykkää. Ja te tiedätte kuinka vaikeeta NRiä on varsinkin, kun se on niin nopeatempoinen peli, niin kuinka vaikeeta sitä on leikata ja editoida. Sitä on aivan jäätävän vaikea. Niin mä en tiedä, tässä voi mennä vähän pidempäänkin kuin se 1 päivä. Paitsi jo. Noniin, siitä tulee nyt maali. Siis tää on nyt aivan onneton. Ja tää muovi lähti irti. No kyllä se oli tiedossa jo vähän aikaisemmin, mutta miten tää lähti irti? Eikö tämän pitäisi niinku aina olla se... En tiedä, no mä näytän nyt teille. Siis... Tää lähti irti. Siis tää niinku muovi tästä. Te en tiedä näettekö te, mutta siis... Joo, nyt te näette ehkä. Toi lähti irti. Tämä muovin osa lähti irti. Ihan onnetonta. Mutta joo, mä sanon varmaan 5 kertaa onneton tässä, mutta sellaista se on. En tiedä, saadaanko nyt paremmin pelattua, kun meillä on lähtenyt, mutta... No niin, ja siitä boksia. Siis mulla on varmaan saatu joku 10 ylivoimaa tässä pelissä. Sinne nyt, ja kyllä, vihdoin, sieltä tulee se ensimmäinen maali, vihdoin, ja ollaan pelissä mukana. Ura, ja sieltä, ai että, Auston Matthews syöttää Matthews Kidisille, ja on tää nyt hienoa, sieltä ja Mokelle ei mitään saumaa, ja täältä vielä saadaan se paljon haluttu 1-0 maali, ja vihdoin sieltä se tuli. Vähän painetta kaverille, meillä on vielä aikaa. 3-1, siitä katko, ylöspäin kiekkoa. Luistellaan ohi. Tää ei enää tiedä kohta taktiikoita, miten tää saa kiinni. Se on ollut monella ärsyttävä pelaaja, mutta... Aha. Se otti jostain se otti kimmokkeen. Kauan me ollaan tätä kuvattu. Me ollaan kuvattu... No tossa oli ainakin 7 tossa perässä, että joko se on 17 minuuttia tai 27 minuuttia, mutta... Joo, sinne! On! Nyt oli tarkka veto. 3-2. Auston Matthewsin toinen syöttö. Tehot tänään 0+2. 3-2, meillä on mahku tulla. Me voidaan vielä nousta. Kun erätauolla oltiin pinteessä. Oltiin isossa pinteessä. Mutta sieltä me vaan noustiin. Sieltä sinne. Vitsi. Sieltä sinne. On! Tasoitus! Mitchell Marner tasoittaa tämän ottelun. Ja tilanne on 3-3. Äänikin lähtee. Hieno vääntö on ollut. On ollut erittäin hieno vääntö. Meillä on mahku voittaa tää. Mutta meillä on myös mahku hävitä. Mutta me ei oikeasti varmaan voitais voittaa. Mä näen jo ne, että me voitetaan. Kyllä me tähän vielä viedään. Me viedään tää himaa. Syöttö sinne. Ihan saadakin nies. Luistele kiinni. Taklaa vaikka tai tee jotain. Ai. Nyt otettiin paakatko. Siitä noin. Noin ja hyvä suoja. Vitsi. Siinä oli... Ai, nyt otettiin boksi, nyt otettiin rankku, nyt otettiin paha rankku. 2 minuuttia, mutta onneksi tää peli ei mene loppuun asti ennen kuin se on... Tai se peli ehtii menee loppuun asti ennen kuin se on... Ja kun tää ollaan pelattu, niin tää loppuu myös se video tähän. Mä veikkaan, että aika dramaattista katsottavaa teillekin. Tai siis silleen niin kuin hyvällä tavalla dramaattista. Ja tästä niin kuin jännittävää. Meillä on mahku. Meillä on minuutti aikaa. Onko tässä se mies? Ei ole. Onko tässä se mies? Ei!
Ei ole. Voi myös olla, että mennään jatkoajalle. Se on myös hyvin mahdollista tässä konseptissa. Täällä, nyt. Viimeisiä hetkiä aikaa ratkaista tämä peli. Onko se tämä mies? Ai. Hei, nyt. Älä ole pitkä kiekko. Okei, se ei ollut nyt, koska me otettiin noille kiekko. Mahku. Viimeinen hyökkäys. Kirjaimellisesti viimeinen hyökkäys. 1,2 sekkaa. Mennään jatkoille. Eli jatkoajalle siis. Meillä on mahku silleen, mä otan aloituksen tosta ja lauan ja ei mene.